S-Marketin kauppakassia. Mitäs kaikkea sitä tulikka? Tässä oli vähän puutteita. Monen näköistä. Silkin pehmeää serlaa, erittäin hellävaraista. Sitä on hyvä olla hellävaraista. Ekstran emmental juustoa. Minusta tää on hyvä. Tää on tuota valmiiksi siivutettu 400 grammaa ja alle 3 euroa on tämä paketti. Halpa ja hyvä. Siitä saa pizzajuustonkin tehtyä helposti, kun tuota leikkaa useamman siivun aina kerralla tuosta päällekkäin. Sipulit oli loppu, niitä piti ostaa. Ja niin kuin tuota TV-sopissa sanotaan, eikä tässä vielä kaikki. Vielä on, oi kamala, miten painava repullinen vielä tavaraa. Mitäs kaikkea täällä olikaan? Alkaa tuosta, että mannasuurimoita. Tykkään mannapuurosta. Ja käy myös esimerkiksi tuota puolukkapuuroa, vispipuuroa voi tehdä mannaryyneistä. Tänään saattaa olla mannapuuropäivä. Enpä tiedä vielä. Sitten pitkästä aikaa otin maksalaatikkoa. Me tykkään maksalaatikosta. Ja maksalaatikon me syön sillä tavalla yleensä, että siihen laitan vadelmahillua. Siis vetän sen siivuiksi, pistän mikroon, sillä välin lämpiää paistinpannu kuumaksi. Paistinpannulle ehdottomasti voita, ei mitään öljyjä. Mikrossa sen verran, että ne nyt lämpiää nuo palaset. Ja sitten otan paistinpannulla vielä pinnan. Ei hirveän kovalla lämmöllä, koska se saattaa kärähtää tuo pinta. Sillä tavalla tulee minun mielestä paras maksalaatikko. Ja sitten sitä vadelmahilloa. Tai mullahan on puolukkahilloakin. Pitää nyt kokeilla kahdella hillolla sitten tuo. Herkkumaan kurkkusalaatti. Nyt en livennyt tuosta normaalista. Voi oli ihan loppu. Mulla meni eilen viimeiset voit. Sitä pitää olla. Sitten nämä on hyviä leipiä. Kauratyynyt, Vaasan lisäaineet on. Siinä on viikonlopun leivät. On mulla ruisleipää sitten lisäksi. Kurkku. Kurkun kilohinta tällä hetkellä 2,89 € kilo. Tomaattia. Tomaatin kilohinta 3,15 € kilo. Noin. Salaattia mulla on, jäävuorisalaattia tuolla jääkaapissa, niin niitä munat loppuivat eilen. Nytten piti muniakin ostaa. Sitten otin, onko kotleria? Ei oo kotleria, kun on Rainbowin lihas- ja kinkkumakkara. 250 grammaa halpaa, mutta ihan, otetaan maistiainen siitä itse asiassa, että onko tää edes hyvää. Yksi palanen tuosta maistiaisena. Haise gouterille. Ja on niinku gouteria, ei oo gotlerin verosta. Tämä mannapuuro tehdään punaiseen maitoon. Tulee kaikista paras. Ja
ruokajuomaksi sitten sinistä maitoa. Muutapa tuolle ei olekaan. Tämmöiset ostokset tällä kertaa. En ota nyt paljon ollut tuossa. Mutta siellä oli paljon oli loppu. Voi oli loppu, kananmunat loppu, mannaryynit loppu. Leipääkään. Niin on itse asiassa kaikki nämä. Paitsi nenäliinoja mulla vielä on puoli paketillista, mutta ei tarvi heti mennä kauppaan. Juustakin oli loppu, kurkkusalaatti loppu. Joo. Nyt on kaikkea. Aamupalan tekoon. 5/5.